Olen Antti Metsälä ja kerron teille lyhyesti biokaasusta. Biokaasua syntyy luonnollisesti anaerobisen mikrobitoiminnan tuloksena, kun orgaaninen aine mätänee. Kaasusta on noin 60% metaania, 40% hiilidioksidia ja pieniä määriä muita kaasuja, kuten vetyä ja rikkivetyä. Prosessissa on 4 vaihetta. Ensimmäisessä vaiheessa hydrolyysissä suuret orgaaniset molekyylit pilkkoutuvat pienemmiksi. Toisessa vaiheessa asidogeneesissä näistä molekyyleistä muodostuu orgaanisia happoja. Kolmannessa vaiheessa näistä hapoista muodostuu edelleen etikkahappoa ja hiilidioksidia ja vetyä. Ja viimeisessä vaiheessa metanogeneesissä näistä aineista muodostuu metaania. Biokaasua tuottamalla saadaan uusiutuvaa energiaa orgaanisista jätteistä, mikä vähentää fossiilisten polttoaineiden käyttöä. Ja sen lisäksi tuottajat saavat energiaomavaraisuuden sekä tuloja kaasun myynnistä ja jätteiden porttimaksuista. Biokaasu on helposti käytettävissä nykyisillä teknologioilla. Se voidaan polttaa lämmöksi ja sähköksi CHP-laitoksilla tai jalostaa metaaniksi liikennekäyttöön tai maakaasuverkkoon. Biokaasuprosessissa on mahdollisuus myös muihin lopputuotteisiin, kuten metanoliin, joka tällä hetkellä tuotetaan pääasiassa fossiilisesta maakaasusta. Suomessa biokaasua tuotetaan vuosittain noin 1 terawattitunnin edestä, mikä on noin 0,5% Suomen uusiutuvan energian tuotannosta. Teknillistaloudellinen tuotantopotentiaali on kuitenkin arvioitu 10 terawattitunniksi, eli 10-kertaiseksi nykyiseen tuotantoon verrattuna. Noin 40% biokaasusta tuotetaan kaatopaikkapumppaamoilla ja loput sitten reaktorilaitoksilla. Reaktorilaitoksista noin 1/4 on maatiloilla, mutta ne tuottavat biokaasun kokonaistuotannosta vain noin 1%. Loput laitokset ovat joko jätevedenpuhdistamoiden yhteydessä, tuottaen noin 1/5 koko kaasutuotannosta. Biokaasuprosessiin soveltuu kaikenlaiset orgaaniset jätteet, kuten jätevesilietteet, lannat, biojätteet, teurasjätteet. Raaka-aineen biometaanipotentiaali vaihtelee sen koostumuksen mukaan, riippuen siitä, paljonko orgaanisesta aineesta on kuitua, rasvaa tai proteiinia. Esimerkiksi lehmän lietelannalle potentiaali voi olla 120–300 normaalilitraa kilogrammaa orgaanista ainetta kohden ja biojätteelle 350–500 normaalilitraa kilogrammaa orgaanista ainetta kohden. Normaalilitra tarkoittaa kuivaa kaasua standardipaineessa ja lämpötilassa, ja energiaksi muutettuna se vastaa noin 10 kilowattituntia. Kiitos mielenkiinnosta. Näkemiin. Joo, eli minun nimi on Heikki Teittinen. Mä kerron teille tästä Juvan Bioson Oyn toiminnasta. Me pyöritään tämmöistä biokaasulaitosta, mikä on niin kun puhutaan yhteismädättämö ensinnä. Viljelijät omistaa pääasiassa tämän, plus sitten tämä Turakkalan puutarha. Viljelijät tuo tänne lantaa, sitten täällä sitä jauhetaan biokaasua, mikä taas johdetaan tuonne naapurissa olevalle Turakkalan puutarhalle. Siellä sitä tehdään sähköä ja lämpöä, minkä puutarha käyttää sitten hyväkseen. Meillä on märkämädätyslaitos. Tämän reaktorin tilavuus on 1700 kuutiota. Sen lisäksi meillä on varastotila noin 2000 kuutiota. Tämän kapasiteetti on 15–19 000 kuutiometriä vuodessa. Eli tämä on niin laitoksena iso, mutta tämähän käyttää enimmäkseen lantasyötteitä. Eli ne on niin sanottuja laihoja syötteitä. Me tuotetaan kaasua noin 6–800 000 kuutiota vuodessa. Siitä pystytään tekemään energiaa 2000–3000 megawattituntia vuodessa. Kaikki myytävä energia menee niin kuin kaasuna tuonne naapuritontille, eli Turakkalan puutarhalle. Siellä on tämmöinen CHP, eli
yhdistetty sähkön ja lämmön tuotantokontti. Puutarhan omaan käyttöön enimmäkseen, eli verkkoon tästä myydään erittäin vähän sähköä. Raaka-aineet, mitä tässä käytetään, niin se on naudan lietelanta sekä kananlanta, ja sen lisäksi on jonkun verran näitä porttimaksusyötteitä, eli elintarviketeollisuudesta tulevia sivuvirtoja. Ja viljelijät omistaa kaiken tämän tuotteen, eli viljelijät omistaa lannan koko ajan. Tämä laitos ei sitä omista jolloin tavallaan viljelijät tuo lannan ja vie sitten mädätteen toiseen suuntaan pelloillensa. Viljelijät pystyy niin kuin keskenään hyvin tasaamaan niitä lannan ravinteita, eli toisilla on fosforista puutetta, toisilla on ylijäämää fosforista, joka niin kuin toimii tämmöisenä alueellisena ravinteen tasaajana siinä mielessä. Eli kaikki kaasu, mitä me tuotetaan, niin ei mene tuonne puutarhalle, vaan osa siitä jää tänne laitoksen omaan käyttöön. Laitoksen tarvima lämpö tuotetaan myös tässä laitoksella omasta kaasusta. Jos maatila harkitsee oman laitoksen perustamista, niin ensin kehottaisin miettimään hyvin tarkkaan, että niin kun, lähteekö vai eikö lähde. Haasteita riittää. Ensimmäinen juttu on tietysti se, että niin kun, tavallaan kaikki nämä jutut pitää olla kunnossa, että lantaa pitää tulla, lannalle pitää löytyä koti. Eli tavallaan ravinteen kierrätys pitää olla hyvin selkeästi hallussa. Plus sitten se energia, mikä se tulee, eli kaasusta tehdään energiaa, mitä lämpöä kautta sähköä, niin sille pitäisi olla selkeä nielu myös. Ja tavallaan niin kun kokonaisuus pitäisi pystyä itse hallitsemaan ennen kuin tämmöiseen lähtee. Miksi me ollaan mukana biokaasulaitoksessa, niin ehkä syy on siinä, että tämä sopii siihen meidän maatilan kokonaisuuteen. Tämähän on usean maatilan yhteenliittymä. Ja me pyöritetään luomumaitotilaa, eli meillä on tavallaan niin kuin ylimääräiselle ravinteelle selkeä käyttötarkoitus. Toinen juttu on se, että tämä lannan ravinteet muuttuu pikkusen parempaan muotoon silloin, kun se kulkee biokaasulaitoksen läpi. Eli silloin kun tämä lanta menee kaasulaitoksen läpi, niin se muuttuu jonkun verran hajuttomammaksi, se helpommin käytettäväksi. Ravinteet on pikkusen nopeampi liukosia. Eli se on, niin kun puhutaan karjatilasta, niin se on nurmelle erinomainen lannoite. No niin, minä olen Jari Leinonen. Olen täällä Juvan Biosonilla ollut laitosmiehenä 2016 syksystä lähtien. Tervetuloa Juvan Biosonille. Siinä näkyy heti ensimmäisenä kattilahuone. Sitten näkyy reaktori, se iso pyöreä siinä. Sitten on kaasuvarasto sekä mädäteallas samassa. Tuossa näkyy hajupiippu. Se on kaasuvarasto hajupiippu. Mädätteen vastaanottokanne näkyy siinä. Ja sitten vieressä oleva kupoli on lietteen vastaanotto. Tänne pihapuolelle sitten. Nyt rupeaa näkymään. Siinä on ensistään on viheraltaa kans. Sitten näkyy tuo hygienisointipöntö kans. Sitten on teknisen tila kanssa. Sitten siinä on tuossa keskellä on, siinä on kiinteäaineen kuljettimet. Joo, siellä näkyy Juvan Biosonin biokaasulaitos. Ja taustalla näkyy Turakkalan puutarhan rakennukset sitten. Eli biokaasulaitoksesta menee kaasuputki tuonne Turakkalan puutarhalle ja näkyy semmoinen CHP-kontti, missä sitä kaasusta jauhetaan sähköä ja lämpöä puutarhan käyttöön. No niin, minä olen Tuomas Laamonen Turakkalan puutarha Oyltä ja toimin tällä hetkellä täällä perheyrityksessä toimitusjohtajana. Minä olen Tuomaksen veli ja olen tämän yrityksen tuotannon vastaavana. Turakkalan puutarhasta voisi kertoa lyhyesti, että me ollaan yli 40-vuotias perheyritys tosiaan täällä Juvalla ja ollaan kasvihuonetuotantoa harrastettu lähes koko aika. Alku oli kukka- ja kurkkuviljelyä ja nyt viimeiset lähes 30 vuotta meillä on ollut pelkästään tuotannossa mausteyrttejä. Meillä täällä Turakkalassa on viljeltyä kasvihuonepinta-alaa noin 7000 neliöä ja tosiaan kaikki näitä ruukkuyrttejä.
Energiatuotannossa me ollaan jakannuttu vähän silleen, että meillä on osana tämä biokaasu ja sitten lämmöntuotannossa hake, metsäpuurankahake. Biokaasua me alettiin hahmottelemaan energiamuotona jo, oliko ensimmäiset tuolla suunnitelmat 90-luvun loppupuolella ja käytiin oppia hakemassa tuolta Keski-Euroopan puolelta. Ja biokaasulaitoksen biokaasun tuotannon historiasta voisi avata sen verran, että yhdessä Turakkalan puutarha ja paikalliset maanviljelijät haki vähän tämmöistä sopivaa symbioosia ja heillä oli tietysti tämä haaste viljelijöillä, että saada lannasta pois tätä metaania ja meillä taas oli mielenkiintoa tietysti hyödyntää siitä biokaasusta saatavaa energiaa ja näin yhdessä sitten sitä junailtiin kunnes syntyi sitten Juvan Bioson Oy ja sen sijoittamiseen haettiin aikoinaan paikkaa hyvin tästä puutarhan läheisyydestä, jotta se energia, sieltä saatava kaasu ja energia olisi lähellä sitä loppukäyttöpaikkaa ja niin se muotoutui sitten tuohon viereiselle tontille ja kaasulaitoksen sijaintiin ja sieltä tällä hetkellä kaasuputki johtaa meille tuohon puutarhalle, jossa on sitten kaasumoottori kontti, jossa se hyödynnetään sitten energiaksi täällä kasvihuoneissa. Tällä hetkellä hyödynnämme Juvan Bioson Oylta tulevan biokaasun täällä puutarhalla lämpönä sekä sähkönä siten, että se vastaa kokonaisenergiamäärältään meidän kokonaistarpeestamme noin kolmanneksen keskiarvona. Mitä hyötyä biokaasusta on Turakkalan puutarhan näkökannalta, niin paikallisesti tuotettua energiaa ja erittäin vihreitä saadaan metaania poistettua lannasta ja sitä kautta ilmakehästä, joka vähentää hiilijalanjälkeä merkittävästi. Aloittaessamme biokaasukäytön investoimme lämpöakkuun, varastoon, joka lähinnä ideana toimii sillä tavalla, kun moottori käy ja tuottaa lämpöä ja puutarhalla ei ole tarvetta lämmölle, voimme ottaa talteen sen akkuun ja purkaa vaikka yöaikaan, kun on viileämpi keli. Toki myöhemmin sitten investoimme omaa hakejärjestelmään ja tämä sama lämpöakku toimii myös siinä järjestelmässä apuna. Eli biokaasua voidaan varastoida kaasukupuun, joka on siellä biokaasulaitoksella, ja käyttää energiaa semmoisena aikana, kun pörssihinta on kalliimpi tai meillä on täällä energian käyttöä. Lähinnä sähkön puolella, koska sähkölle ei ole akkujärjestelmää olemassa. Ja kuitenkin jos kaasua tulee enemmän, mitä puutarhalla on sähkön menekki tai käyttö, niin se myydään valtakunnan verkkoon. Kiinnostavaa on myös energian näkökulmasta hiilidioksidi, koska puutarhalla kasvit käyttävät hiilidioksidia ja täällä pidetään suljetut olosuhteet mahdollisimman paljon, joten hiilitaso menee hyvin alas ja putsaamalla metaanista tai savukaasusta hiilidioksidia voisimme myös hyödyntää sitä puutarhan kasvien viljelyssä. Niin, ollut mukava olla mukana tässä biokaasun kehittämisessä ja Biosonin hallituksessa ja käyttämässä energiaa täällä puutarhalla ja toivottavasti ala menee eteenpäin ja kehittyy ja tulee uusia toimijoita alalle ja pystytään hyödyntämään vielä paremmin näitä biomateriaaleja myös biokaasun käytössä. Yhteenvetona voin vielä itsekin todeta, että olemme erittäin tyytyväisiä olleet tähän pitkään hankkeeseen. Tosiaan, kuten mainitsin tuossa aikaisemmin, se on alkanut jo siellä 90-luvun loppupuolella ja muotoutunut tähän muotoon pikkuhiljaa. Ja
tällä hetkellä olemme erittäin tyytyväisiä. Toki aina kun toiveita voi esittää, niin kaasua voisi tulla enemmän hyödynnettäväksi tänne kasvihuoneelle energiana. Ja niin kuin huomaatte, niin kasvit kiittää energiasta, että paljon on ollut lämpöä ja valoa ja rakkaat.